Moikka tyypit. Niin se taitaa koulukin ihana näinä päivinä jatkua ja alkaa. Omalla kohdallaseni jatkuu, kun mullahan se ehti alkaa noin, tai siis ennen kuin mulla kesäloma alkoi siinä juhannuksen tietämillä juhannuksen aikaan, niin ehtiin olla koulussa semmoset 2,5 kuukautta, niin mullahan se jatkuu ensi viikolla itse asiassa, niin koulu ja näin, niin no, elikkä nyttekö näinä päivinä niin koulu alkaa jatkuu, niin koitetaan pitää koulutie jokaiselle mukavana ja turvallisena, ja jos ja tai kun satutte huomaamaan kiusaamista, niin puuttukaa siihen. Menkää kiusaamiseeni väliin, kertokaa opettajille, kertokaa vanhemmillenne, ja että opettajat puuttuis siihen, ja mitä niitä keinoja on, niin puuttua kiusaamiseen, että ei sallittaisi kiusaamista missään nimessä. Ja näin, että kuten sanoin, niin koitetaan pitää koulutie jokaiselle mukavana ja turvallisena. Ei mulla tämän kummempia tällä erää. Palataan. Moikka!